Tapio Korhonen on toiminut eräruokailu-, hirsikorjaus-, pitopalvelu- ja korjausrakentamisen alalla jo vuodesta 2007 lähtien. Yritys sijaitsee Vaajakoskella Keski-Suomessa. Päätoimialana on rakentamispuoli, mutta enenevässä määrin Tapio harjoittaa myös eräruokailujen ja pitopalvelun pyörittämistä. Toimialueena on lähinnä Keski-Suomi, mutta tarjonta ulottuu sopimuksen mukaan myös muualle Suomeen. Eräruokailu voidaan toteuttaa asiakkaan järjestämässä paikassa. Ruoan valmistaminen tapahtuu pääsääntöisesti tulella, savukodassa tai muutoin vanhoilla menetelmillä. Järjestämme myös pienimuotoisia koulutuksia perinteiseen ulkona tapahtuvaan ruoanlaittoon liittyen. Pitopalvelua tarjoamme erilaisiin tapahtumiin ja yleisötilaisuuksiin, esimerkiksi keitot tai paella 100 hengelle, sekä perinteistä pitopalvelua muun muassa häihin ja perhetilaisuuksiin. Kaikki ruuat valmistetaan alusta alkaen itse tuoreista raaka-aineista. Katso lisätiedot osoitteesta www.tapiokorhonen.fi.